Niin, siis tuleeko se liman syöttö sitten sinne keuhkoihin niin sen jatkuvan tulehdustilan takia? Joo. Joo. Aivan. Siis onko se ihan yleinen juttu, että niin kun... No ei se nyt aivan yleinen juttu ole, mutta kyllä sitä silti on. Ja sitä on pienillä lapsilla on ja sitten vanhuksilla voi. Se on niin kuin heikommat keuhkot. Joo. Se ei jaksa niin yskimällä niin yskiä sitä. Normaalisti ne keuhkot jotenkin toimii, niin että ne itse niin irrottaa sitä sieltä keuhkoista ja sitten se tulee niin yskimällä pois. Tai nenän kautta tulee pois. Joo. Mutta sitten jos ei ne keuhkot toimi oikein hyvin, niin sitten ne ei niin irrota sitä limaa sieltä. Se jää sinne paikalle. Aivan. Keuhkoihin ja tukkiin ilman rakkuloita. Periaatteessa se yskiminen on just niin tavallaan niin sitten samalla niin irrottaa sitä. Joo, sitä. Mutta se, että ei se auta se yskiminen, jos ei ne keuhkorakkulat toimi niin, että ne irrottaa sen limaa, että ne niin liikkuu ja irrottaa. Kyllä. Joo. Silloin sitä pitää niin imeä sieltä pois. Mutta kuvittele, että työnnetään semmoinen tuonne... Niin, meidän pitäisi tehdä siihen ProAqua nyt vähän sitten tämmöinen joustavampi putki. Eiks vaan? Vähän vielä pienempi pilli, että leikkaa napteria. Kato nyt tehtaalle vähän informaatiota niitä tämmöistä. Kumia, pehmokumia. Se asiakas rupesi tuumaamaan, niin voitaisiin nyt lähteä työntää ujuttamaan tuolta. Veet valuisi vaan silmistä, kun rupeaa ajattelemaan kiinni. Ei kauhean miellyttävää. Joo. Mutta kyllähän sitä on kaikenlaista. Okei, hyvä. No kerro Jari vähän perheestäsi. No joo, eli meillä on tämmönen pieni perhe, että meillä on 3 lasta ja 2 näitä tyttöä on vanhin ja nuori ja tämä Arturi poika on sitten meidän keskeltä. Tyttöjä on 1 isosisko ja 1 pikkusisko. Kyllä. Täällä vaimo Heli on mulla ja meillä on siitä kun meidät on pastoroitu, niin on tullut 12 vuotta nyt jouluna. Kyllä. Ja asutaan täällä Tornion Laivaniemessä. Oletko sä syntynyt Torniossa? Joo, kyllä minä olen syntynyt aivan silloin justiin vanhemmat on muuttanut tänne, kun minä olen syntynyt. Joo. Olen kerinyt syntyä täällä sitten. Paljon siellä alkaa Torniolla. Niin. Onko täällä mitään semmoista, mikä on erityistä Torniossa verrattuna muuhun Suomeen? No ainakin sitä on sanottu, että Tornio on, sillä lailla ainakin aika lähellä sitä parasta paikkaa, kun täällä tehdään sukkahousuja. Okei, hyvä. No entäs toi Kemi tuossa vieressä? No sehän on sillä lailla, että kato tietenkin kun on aina sanottu, että 7 oikein, kun saa lotossa, niin syntyy Suomeen, mutta jos saa 6 lisänumero, niin joutuu Kemiin. Okei. Kyllä. Kato, kun siellä on semmoinen allaskumi, mikä on siellä, niin siihen tuli sehän limoutuu. Joo. Ja nyt, jos ei sitä pese sitä limaa pois, että siihen panee vain uuden veen, niin sillä lähtee kauhean äkkiä limoutua. Kun se ottaa ja pesee. Ja voin sanoa, että pesuri on hyvä keksintö siihen. Kyllä. Pesee sen kumin puhtaaksi, niin sitten se kun laskee veesiin, niin se pysyy kirkkaana kauan aikaa. Ja millekään ei yleensä vaihda, kun kerran kesässä siihen pesi. Joo. Loistavaa. Onko mitään muita, mihin tulee käytettyä proa? Toihan oli tosi mielenkiintoinen. Tää oikein... Ja sitten aivan niin kuin siinäkin, kun meillä on luonnonkivi reunus siellä, niin katso, sinne tulee lehtiä ja roskaa, niin tämä puhallustoiminta. Niin. Ja ennen ne purii ne kiveet aina pois ja tänne sai ne roskat sitten, mitä sinne tulee. Lehtien roskia ja tämmöisiä. Marjojen puhistaminen. Miten te teette ProAqualla sitä? Eli siinä voi jomminkummin joka puhaltaa tai imeä. Eli meillä on semmoinen marjan puhdistin, niin kun kaataa läpi siitä, niin siinä on helppo säätää se teho sopivalle, että se imee sitä roskat pois. Saanko vain kaajat ne sitten. Onko ne marjat niinku semmoisella pingotetulla kangaspinnalla vai? Ei. No sillä tietenkin jos puhaltaa, niin silloin, mutta tuo on vain siis periaatteessa suppilo, jos on putki läpi, jos on sivuhaara. Tulee mihinkä tulee muuriliitäntä ja joo. Siitä vaan muu päälle, kun kaajat siitä, niin se vettää se ilmavirta sitten ne roskat pois. Toimii kyllä. Se muutama minuutti ämpäri. Joo, wow.
Mitäs muuta lisää mielenkiintoisia Proaqua-toimintoja on löytynyt? No totta kai sitten tämä, mitä meilläkin niin esimerkiksi käytetään veneestä on helpottaa sillä, että imää pilssiveet pois ja Joo. ja sitten justiin sinnekin kun tulee sitten kun meilläkin on se niin esimerkiksi se kapelli mikä tulee, niin siihen tulee siitepölyä paljon kun se on tuolla merenrannassa. Joo. Niin sen näin siellä sähköharjalla harjaa ne siitepölyt pois ja sitten totta kai tarvittaessa pestää. Kyllä. Wow. Okei. No miten jos mennään vähän historiaa tuolta, niin miten te tutustuitte Proaqua? No meillä on itse asiassa piti tarkistaa tämä asia niin 13. päivä 2. ja 2009 niin me käytiin esittelemässä ensimmäisen kerran Proaqua. Muistatko esittelijä? Kyllä se oli tämä no nyt meni, elikkä Esa. Joo. Esa kävi, joo. Esa on ollut täälläkin. Joo. Meillä, joo. Se oli samana päivänä mulle ja Pasille kävi sitten. Aivan. 13. helmikuuta 2009. Hankitte Proaquan silloin? Joo, kyllä se itse asiassa meillähän sattuu kyllä sillä lailla, että se oli kyllä varsin otollisia aikaa, että justiin tämä vanhin tyttö oli silloin hirveän. Oikeastaan niin kuin sanotaan, että astmasena niin oli aika vaikea aika sillä lailla, että kärsi hirveän paljon erilaisista hengitystieinfektioista ja siihen kyllä niin aivan merkittävänkin avun niin saatiin sitten sillä Proaqualla. Eli meilläkin oli tämä talo oli silloin uusi ja aivan selkeästi esimerkiksi tämä oli vielä täynnä rakennuspölyä, vaikka me ei itse sitä tiedetty. Joo. Ja sitten totta kai sitten se vuoteiden puhdistaminen oli sitten ainakin mulla semmoinen silmiä avaava tytön vuode puhdistettiin. Että se oli pari vuotta vanha patja sillä, niin se oli kyllä semmoinen, että jos tuommoissa astmainen tyttö joutuu nukkumaan, niin ei ole kumma. Kyllä. Se teki isoimman vaikutuksen. Varmaan se oli niin yksittäisenä asiana, niin oli mulle niin semmoinen iso asia. Kyllä. Muistatko sitä, että milloin sä päätit lähteä sitten Proaqua myymään itsenäisesti? No, mullahan on sillä että taitaa huhtikuun alusta tulla 5 vuotta täyteen. Eli 2011. Eli olitte asiakkaana semmoinen vähän yli 2 vuotta. Joo, kyllä. Ja sulla oli tiiminvetäjä. Häntäkin olemme käyneet haastattelemassa. Joo, eli kyllähän se tietenkin täytyy tunnustaa, että Liukon Pasi, joka on minunkin tiiminvetäjä, niin kyllä sillä niin merkittävä osuus oli tässä että hän sai innostettua minutkin, joka ei ollut koskaan tehnyt minkäänlaista myyntityötä, niin myymään tai kokeilemaan myyntiä, sanotaan näin. Kyllä. No mikä sun tausta on? Eli olen puualan yrittäjänä ollut vähän yli 30 vuotta ja sitten ollut vielä tuolla opetushommissakin opettajana taisin olla silloin vielä tuolla paikallisessa ammattioppilaitoksessa. Mites myynti lähti liikkeelle? No kyllä se siinä, mulla oli silloin vielä oli siinä vähän opiskeluitakin oli silloin siinä päällä, että silloin ensimmäisenä vuonna en ole aivan tarkkaan nyt muista, että minkä verran kerkesin tehdä sitä myyntityötä, mutta mulla oli nämä opettajaopinnot oli silloin kesken vielä ja halusin saattaa ne sitten loppuun, niin siinä meni jonkun verran siinä niin sanotusti häntien vetämisessä siinä. Kyllä. Sen asian kuntoon. Mikä oli semmoinen juttu, kun sä oot päässyt hyvin myyntimaailmaan kiinni? Sulla on aika hyvä suhde tänä päivänä, esittely- ja kaupan välinen suhde. Niin missä vaiheessa se tapahtui se löytö? En tiedä, lähtökohdat ei ollut kovin kaksi, että vaimo nauroi, kun se kuuli, että minä tein tämmöisen päätöksen, että minä lähdin kokeilemaan sitä myyntiä ja se sanoi kaikkia kanssa, että sitten ei tullut mitään, mutta ei siinä niin oikeastaan niin ajattelin sitä, että siinä kuitenkin suhteellisen riskittömästi pääsee kokeilemaan myyntityötä ja
varmaan osittain, että jos on tämmöisenä puolella toiminut yli 30 vuotta, niin sekin se vaihtelu mitä halusi siihen päivittäiseen työhön. Että se voi sanoa, että joskus tuntui siltä, että voisihan sitä jotakin muutakin kokeilla. Kyllä. Ja ei siinä, se nyt kuitenkin sillä lailla, totta kai siinä oppimista on ja oppimista oli silloin paljonkin ja ei se ole loppunut toki vieläkään, mutta kuitenkin kun sanotaan, että aivan kohtuullisesti lähti sillä lailla liikkeelle ja toistaiseksi on vielä, että tietenkin se on sanotaan, että Koukkarin Jounin pitkämielisyyttä, että näinkin kauan se on jaksanut pitää, että se ei ole lopputileä kirjoittanut, mutta sitä ei tiedä, mikä päivä se on. Että se antaa sanoo, että nyt tulee uudet oikeat myyjät kehiin. No, jos me katsotaan kuitenkin, sun myyntimäärä on hyvä, että meneekö jo 200 yli? Että... Kylläpä se tietenkin saattaa olla, en ole tarkistanut kyllä niin viime aikoina. Joo. Missä mennään. Ja onko tullut tähtimyyntirikki 10 On Joo. tullut useammankin kerran. Niin, on se silloin. Kyllä. No silloin sä oot ilmeisesti panostanut sit vähän enemmän, ettei ole sitten nämä puusepätyöt. Eli kyllähän se on aivan selvä asia, että sanotaan, että kyllä mä sillä sanon, että jos sitä siis aivan pääsääntöisesti pystyy tekemään, niin se silloin mahdoton. Totta kai aina pikkusen onneakin tarvitaan mukaan, mutta tällä on kuitenkin, niin kuin mä nyt toistaiseksi on tehnyt tätä niin sivutoimena, niin se on aina, että pitää vähän niin sanotusti katsoa, että tai riippuu niin työtilanteesta, että kumpaa pystyy panostamaan sitten. Kyllä. Mites Kukka ei vielä edeltävät 2 haastateltavaa sanonut, että mihin sivutyönäkin voi kuukausiansainnasta päästä, niin pystytkö sanomaan, että mikä se on ollut se paras ansaita? Muistaakseni, jos en väärin muista, niin se on silloin noin 7800 €. Kyllä. Tarkka noin luku. Niin. Joo, kyllä. Euroa päälle. Kyllä, se on hieno tulos ja kiva kuulla, että myynnissä pystyy pääsemään myös tämmöiseen tulokseen. Joo. Kyllä. No sä oot vähän ajatellut sitä, että jos siihen kokeilisi myös tiimirakennustakin. No joo, kyllä siinä on, että mulla voi sanoa, että sillä että tämä on nyt niin pikkuhiljaa alkanut siihenkin niin panostamaan, että voisi sitä jakaa, jos on jotakin annettavaa toisille, niin että antaisi mahdollisuuden sitten muillekin. Ja olen tosiaan saanut siihen muutaman tiimiläisen startattua toimintaan mukaan. Katsotaan sitten, että siinä mihinkä päästään sitten niiden kanssa. Kyllä. No jos sä mietit sun ProAqua-työtä, niin mitkä siellä on ollut semmoisia kohokohtia, mitkä on jäänyt elävästi mieleen? No kyllä varmaan nämä sitten niin esimerkiksi myyntitapahtumissa on totta kai sillä lailla, että jossa sitten niin saat esimerkiksi esiteltyä laitteen semmoiselle ihmiselle, jolla on todella ollut tarve sille erilaisista syistä, että esimerkiksi just tämmöisiä totta kai astmaatikkoja on, allergikkoja on ollut ja sitten aivan sitten joillakin on esimerkiksi ollut semmoisia. Menin taloon sisälle ja emät otti kyllä vastaan minut ja olin varmistanut, että sillä on molemmat paikalla ja isäntä, hän ei ollut paikalla tietenkään ja se emäntä alkoi siinä soittelemaan, että tuuppa sinäkin tänne ja isäntä sanoi, että ei häntä kiinnosta tuommoiset asiat. Ja se kuitenkin sitten loppujen lopuksi sai houkuteltua se rouva, että kun hän on keittänyt kahvitkin, niin tuu käymään edes kahvilla. No se tuli sitten istua siihen kahville. Vähän se oli silloin, että no kuka se sijoit ja alkoi kyselemään. Ja me nyt sitten ajattelin, että nyt voi tämmöistä niin sanottua small talkia, siinä vähän juttelin sen kanssa. Ja sitten sain sillä lailla, että sanon, että onko sulla kauhean kiire? No ei hänellä nyt niin erityinen kiireellä. Niin. Mä sanoin, että et viittisi istua tuohon hetkeksi aikaa, niin juteltaisiin tuossa ja katsottaisiin samalla laitetta. No joo, no kyllähän nyt hetken aikaa voi, mutta kyllä hänellä on kuitenkin hommia tuolla ulkonakin. Niin sitten, no niin, no se on, minä ymmärrän, että näitä on, mutta
se tulee ja siinä alettiin esittelemään ja sitten katsottiin. Ja no itse asiassa sain sitten uteltua kuitenkin, että sain sen verran, että isäntä oikeastaan, niillä oli pitkiä käytävää mattoja, niin mä kysyin sitten, että kuka noita teillä puhistelee, niin se isäntä, että no minua se täytyy, kun ei tuo vaimo oikein jaksa, että kun on sen verran painaviakin. Ja sitten aloin kyselemään, että no, miten se nyt kun saat ne puhistettua. No on siinä on vähän hankala, kun se on niin pitkäkin se matto, että se tahtoo roikkua vähän vaikka panee telineillekin, niin se roikkuu vähän maassa ja muuta. Ja sitten me, että no voitaisko me katsoa kuitenkin, että miten se on onnistunut siinä niitä. Niin sanoi, että joo, tämähän on kyllä aika tarkka mies, tähän kyllä niin yrittää, tai hän ruukaa kyllä tosi hyvin puhistaa sillä ja mutta no miten se on onnistunut sen niin omasta mielestään siinä, niin sanoi, että no kyllähän ne puhtaaksi tulee sillä lailla, että kun hän hakkaa niitä riittävästi, niin kyllähän on ne puhtaaksi se ruvennut saada. Ja että no katsotaanpa vähän sitten mitenkä, otettiin siinä sähköharja käyttöön ja kokeiltiin ja se isäntä vielä siinä vaiheessa istui sillä sohvalla eikä se niin halunnut oikein nousta siinä. Niin me sitten no tuuppa sillä lailla vähän katsomaan, että voisitko jos sulla on rouva tässä, niin voisit vähän yhdessäkin katsoa, että sitten rouva osaa käyttää tätä mahdollisesti, jos sitä kiinnostaa tämmöinen laite käyttää. Niin sain siinä sitten niin pukautua isännällekin sähköharjan käyttöön ja harjasin niitä käytävän mattoja siinä. Niin sitten se sain, että miltä se tuntuu, että onko se vaikeaa. No kyllä, ei tämä kyllä vaikealta tunnu, että onko tästä juurikaan mitään hyötyä. Ja sitten ei huomannut, että mulla oli sillä pölymittari oli ja sitten me aukasin luukun ja panin sille kätteen, niin se katsoi vähän, että mistä tämä on? Oot kyllä tuonut varmasti nämä jostakin tullessa nämä pölyt. Ja että ei tämä voi olla tosiaan. Niin me piti uusiakin vielä se ja sitten tuli vieläkin sitten. Ja sanoin, että on kyllä. Sitten alkoi isäntäkin vähän pehmenemään, että on kyllä ihme laitettu. Mutta no miten se vuoteen puhistaminen? Hän on sen verran kuule tarkka mies, hän ei ole paskan päällä rukannut nukkua. Että kyllä ne on puhtaat. Se on aivan turha mennä sinne makuuhuoneeseen. Sitten no katsotaan nyt kuitenkin, että se on mukava sillä lailla, että näkyy semmoisia puhtaitakin vuoteita. Ja tein vähän sähköharjalla siinä ja sitten löi isännälle kätteen, niin se olisi aivan kuin lunta satanut siihen mustalle liinalle. Sitten se sanoi, että ei voi olla tosi. Kyllä se oli sitten alettiin tekemään papereita. Loistavaa. Lapset ja elätarinassa. Kyllä. Vau, oli tosi hyvä tarina, tosi upea tarina. No mitkä on ollut sellaisia niin kuin kasvun paikkoja Proaqua-työssä? No kyllähän niin esimerkiksi justiin näissä koulutusasioissa ja muissa, niin esimerkiksi tämä niin sanottu DIS-koulutus on opettanut sillä kyllä niin hirveän paljon ihmisistä, jopa oman perheenjäsenistä, vaimosta totta kai ennen kaikkea, mutta jopa omista lapsista. Ja kyllä niin tosiaan osaa niin jopa itseäkin nyt vähän analysoida niitä. Kyllä. Että kyllä se on niin sillä ollut aivan tosi tärkeä ja nyt voi sanoa sillä lailla, että laajasta pikkusen ymmärtää sitten sitä asiastakin paremmin. Niin. Eli sä oot pystynyt hyödyntämään sitä DISC. Niin, kyllä. Kategoriointiasiaa. Kyllä se niin tulee siitä läpi. Että ei varmaan ole kauhean hyvä vielä siinä, mutta kyllä nyt kuitenkin sillä pääsääntöisesti jotakin ymmärtää, miten se on. Kyllä. Ja tavallaan ehkä siinä mielessä olen niin muuttanut omaa esittelytyyliäkin, että mä voi sanoa, että ennen ehkä esittelyssä olin eli nyt käytän niin siinä alkuun satsaan ennen kaikkea, eli saan sen tilanteen, saan semmoisen luontevan tilanteen, eli monesti se on semmoinen vähän jännittynyt se tilanne, tulee outo ihminen taloon ja alkaa kertoa tämmöistä asioista, niin siihen olen yrittänyt panostaa niin kaikista eniten, että
saa ne ihmiset niin sanotusti kuuntelun päälle niistä. Kyllä. Luottamus on lähtenyt Niin. rakentumaan. Niin, ja sitten oikeastaan se on sitten vain teknistä esittelyä siitä eteenpäin, mutta sen olen kyllä huomannut, että sillä on valtavan suuri merkitys, sillä siinä esittely on heti alkuhetkellä. Kyllä. Siinä myyntityön varrella, No myyntimatkan varrella. joskus on esimerkiksi sattunut sillä lailla, että muistan aikoinaan, että oli sillä lailla, olin saanut semmoisia esittelypaikkoja, että oli tämmöisiä hyvin nuoria ihmisiä, niin taisi olla, että tuossa Kemin seudulla kiersin ja sain kohtuudella kauppaakin, mutta se oli semmoinen kaveriporukka, niin että kaikki perukaupat, ja taisi tulla 5 peruutusta niin perättäistä. Oho. Kaupan peruuttamisen. Eli se ensimmäinen, joka oli niiden suosittelija niiden kaikkien, niin se peru kaikki muu. Kyllä. Sehän ei koskaan oikein selvinnyt, että mikä sillä oikein taustalla oli syynä, mutta siinä oli tämmöisiä YH-äitejä, taisi olla useampia niin poispäin. No miten sä tulit siitä kuopasta ulos? No kyllä se silloin niin varmaan tuntui sitten että muistan, että olin tämän Liukuan Pasin sponsorini kanssa oli yhteydessä ja Pasikin sitä sanoi, että sekin on vain semmoinen asia, että joskus tuommoinenkin voi sattua. Eli se on vain niin kuin sanotaan, että osittain huonoa tuuriakin varmaan oli siinä oli useampiakin syitä, että koita nyt ottaa vain niin sanotusti nollata tämän tilanne ja lähteä sitten uudestaan liikkeelle. Ja niin se sitten taas sitten jossakin vaiheessa tuli, en tiedä oliko parempia asiakkaita mutta alkoi sitten saamaan taas kauppaa. Ja sitten tuntui taas johon, että kyllä mä tästä. Mikä on ollut paras myyntiputki, että kuinka monta kauppaa per esittely on tullut putkeen? Nyt kysyt kyllä vaikeaa. Mä tietenkin on niin 3 laitetta minun samastakin esittelystä, mutta varmaan joku 6-7 on sillä lailla, että on niin perättäistä niin Oikeasti, että se on ihan kiva, että tulee. Sanoin, että se koulutus on aivan valtavan hyvä. Minä sanon, että varmaan harvassa yrityksessä noin paljon satsataan koulutukseen, että periaatteessa pystyy tekemään kenestä tahansa myyjä. Minusta se on aivan uskomaton. Kyllä. Siellähän on iso osa ollut, Pasi on ollut todella hyvä valmentaja, kouluttaja, motivaattori. Satsataan siihen koulutukseen. Satsataan, se on meidän juttu. Niin. Ja halutaan jatkossakin satsata niin, ja koulutukseen paljon. kyllähän se siis sillä on varmaan siinä on niin kuin sanotaan, että sattumuksellakin on tietyllä, mutta kyllähän niin varmaan mitä se siinä mielessä, että mä oikeastaan nyt voin sanoa, että mitä niin kuin Hannukin sanoi, että se porukka, mikä meillä on tuolla niin kuin koulutuksessakin, niin tavallaan siellä siis kaikki pystyy olemaan aika luonnollisia. Ei sitä tarvitse pingotella. Jos joku on jotakin kämmännyt, niin tai jotakin, niin sekin otetaan ehkä oppimisen kannalta enempikin. Että se voidaan niin se, siis vaikka jos mokaan on jonkun esittelynkin aivan kardinaali mokaan tehnyt, niin sittenkin voidaan oikeasti oppia. Ja se voi saattaa olla paljon tärkeämpi asia kuin että joku juttu, että semmoista ei ole ehkä tullut ajateltua tai ei ole huomaamatta esimerkiksi tehnyt jonkun semmoisen asian. Että... Kyllä. Eli me opitaan toistemme käytännön kokemuksesta, Kyllä. Esittelystä, tilanteesta. Siinä täytyy kyllä sanoa, että varmaankin ei vähäisimpänä niin kuin Pasi ole jakanut niitä kokemuksia. Eli totta kai valtava kokemus on ja Pasilla on loistava ihmistuntemus. Se on siinä niin kyllä varmaan elinvoimainen ykkönen. Eli että se osaa muutamassa minuutissa ihmiset että alkaa lukemaan niin kuin avointa kirjaa sitä. Niin ja kyllähän se mestarit on mestareita tälläkin alalla. On teillä varmaan sekin, että teillä on aivan älyttömän hyvä porukka. On.
Niin. Teillä on nyt keskenään semmoinen ne omat kaikki WhatsApp-ryhmät ja ne jutut siellä, minäkin joskus luen niitä, ne on huvittavia, ne on hauskoja juttuja siellä. Niin kuin, tavallaan leikkimielisesti piikittelevät vähän toisiansa ja Joo. siis se hyvä huumori siellä ja se, Kyllä. Se on hyvä tunnelma sillä porukalla. Kyllä. Ja se on tavallaan työkavereita, vaikka yksin tekee töitä. Kyllä. Joo, tämä työ on luonteeltaan kuitenkin sellainen, että tietysti mennään sinne asiakkaalle ja ollaan yksin ja tullaan pois sieltä, ollaan yksin ja tapahtuu paljon sitä, niin sitten sen työyhteisön täytyy olla myös semmoinen, jossa kokee kuuluvansa tähän yhteisöön ja osana sitä. Joo, ja varmaan sillä niin kuin sanotaan, että kaikki on vilpittömästi kyllä onnellisia toisten puolesta, eikä ole sitä niin sanotusti kateutta, mikä moneenkin asiaan liitetään, niin tässä ei kyllä todella ole, ei ole ikinä tullut sitä että myyt minun asiakkaalle laitteen tai vastaavaa, että semmoista ei ole, että päinvastoin, että kyllä sitä on jaettu sitä ja joskus tulee iltaisin, kun itsekin kun ajelee, niin sitten kotiin päin, niin kyllä se monesti on se kännykkä aukeaa, sitä jutellaan kollegoiden kanssa niitä ja näitä siinä sitten ja jaetaan ja monesti nauretaankin hirveän paljon niille, että mitä siellä sattuu ja jokainen paikka on tosiaan erilainen, että missä käydään ja siellä on monennäköistä taloutta tulee vastaan, että jopa minunkin kokemuksella voi sanoa, että aivan laajasta laitaan. Yes. Miten me tuuletetaan siellä WhatsAppissa? Oletteko te nähneet niitä kuvia? Mitkä siellä on? Onko tämä yksi? Oletteko te nähnyt tätä? Nyt pitää tehdä perässä sitten nämä, että aina siellä on 4 erilaista tuuletusta ainakin. Kokeilla onnistuuko se meillä. Kokeilla. Osaatteko te käyttää? Näyttää. Peukku pystyy. Me peukutetaan siellä koko ajan. Mitäs muuta me tehdään? Onko tämmöinen merkki näkynyt siellä? Näitä on ainakin näitä. Joo, hyvä. Nyt tulee lisää. Laitetaan näin. Näin. Tähän on muuten sukelluksessa OK-merkki. Jari, sä oot sukeltanutkin. Joo. Kyllä. Tämä on OK-merkki. Sitten on, mikä siellä on tämmönen? Joo, se on hieno. Joo, haba nousee. Sitten löytyy vielä tämä. Joo. Joo, siellä on monenlaisia tuuletusmerkkejä. Sitten on taputus. Taputus on, joo, kyllä. Sitten on hymynaameja. Kyllä. Joo. Ja yläfemmat. Joo. Niin, nekin löytyy, kyllä. Kyllähän se niin tavallaan tietenkin sillä just, että jollekka vaan niin tänä päivänä kuitenkin niin esimerkiksi on paljon ihmisiä, jotka on jollakin lailla ehkä väsynytkin niin sanotusti normiuraputkeen ja muuta, niin on se jotenkin tämäkin on yksi mahdollisuus, niin esimerkiksi jos se kiinnostaa vähänkään, niin siinä on kyllä, niin kuin sanoinkin, että riskittömästi sitä voi kokeilla, että ei tässä nyt voisi oikeastaan kauheasti muuta menettää kuin omaa aikaa ja todennäköisesti jotakin saa kuitenkin vastapainoksikin. Kyllä. Miltäs kotona tuntuu, kun iskä lähtee esittelyyn? No se ei meillä vaikuta, mutta ei se ole kotona kuitenkaan, että se on pois joka tapauksessa. On tottunut vähän tähän yrittäjän arkeen. Mutta voisi ajatella, että monella se voi olla hyväkin, että pystyy niinku lapsiperheessä jakamaan sitä työtä, jos vaikka toinen puolisko on päivällä töissä, niin toinen voi olla enemmän illalla. Ja Kyllä. sehän on varmaan jokaisen perheen oma juttu, että miten ne työt jaetaan ja milloin tehdään töitä. Kyllä. Kyllä. Ja kuitenkin siinä voi säädellä sitä, että siis jos ajattelee, että on niin jotakin lasten hammaslääkärikäyttöä ja muita, niin semmoinen, joka toimii tuommoisen, sehän voi itse päättää, että koska se pitää niitä esittelyjä. Joo. Sitten taas se, joka on toisella töissä, niin ei se voi kauheena päättää, että koska se tekee töitä. Nyt tulee se tämän työn myös hyvä puoli. Että voi itse säädellä niitä työaikoja. Kyllä. Voi ottaa lomia siihen aikaan, kun tarvii ottaa ja sitten voi tehdä vähän enemmän töitä vastineeksi joskus muuta. Kyllä. Kilkuttaako se siellä jotain? Joo. Se on aika semmoinen. Mutta varmaan sitä justiin tätä ja kuitenkin mikä on niinku kuitenkaan ei niin hirveän iso porukkalle tavallaan, niin että tässä nyt kuitenkin voidaan vielä vaikuttaa itsekin siihen, mikä tavallaan, että mitä niin esimerkiksi koulutuksessa ja muissa, että
mikä on, että ei mennä niin aivan jonkun tietyn kaavan mukaan. Että esimerkiksi mikä osa-alue kaipaisi niin vahvistamista, niin sillä on kuitenkin vaikutusta. Kyllä. Että jossakin tuommoisessa isossa firmoissa ja muissa, niin kyllähän sillä niin mennään aika lailla sitä varmaan sitä, että niin kuin junaa kulkee ja joko nouset kyytiin tai ja silloin kun nouset ja jos et pysy matkassa, niin se on ollut. Kyllä. Ei siellä varmaan sillä lailla vain yksilöllisesti niin pystyy esimerkiksi kouluttautumaan.